Edellisestä nauhoitteesta tuli hiukan epäselvä, varsinkin ainakin sitten muusta osuudesta kuin siinä alussa olleesta Google Docs-osuudesta. Mutta mä teen nyt tässä uuden nauhoitteen vielä tästä LibreOffice Writerin osuudesta. Ja ensin haettiin se tämä oikea osoite tai se, mistä löytyy tämä lähtöteksti. Tässä se nyt näkyy tässä ylärivillä. Ja tämä voi sitten kirjoitella tuohon, niin sitten löytyy varmasti heti tämä oikea juttu. Ja nyt sitten katsotaan vähän tätä dokumenttia täällä. Tässä on tämä ensin tämä etusivu. Ja sitten täällä on kaksi hakemistosivua. Ja sitten täällä on ylätunniste. Tämä osuus täällä, no sitä nyt ei saanut valittaa, mutta tämä on ylätunniste täällä ja siinä on sitten kaiken näköistä tietoa, joka halutaan joka sivulle. Ja alatunniste on sitten vastaavasti semmoinen, joka halutaan joka sivun alalaitaan, joka on tämmöinen tieto täällä. Ja tässä näkyy sitten yksi juttu, mikä on tämmöinen hyvä. Tässä näkyy sivunumero, missä ollaan, ja sitten kokonaissivumäärä. Ja sitten valitaan tämä koko teksti, eli painetaan Ctrl A. Nyt teksti on valittuna ja sitten painetaan Ctrl C-nappulaa, eli kopioidaan teksti ja sitten haetaan täältä ohjelma. Ja täältä nyt sitten, koska tässä nyt näkyy suoraan, täältä, no mennään tästä LibreOfficesta, tämä Writeri voi suoraan tästä käynnistää, mutta lähdetään nyt tästä LibreOfficesta, jos vaan sattuu olemaan tämä näkyvissä. Ja jos ei mitään näy, niin tänne voi kirjoittaa Libre. Ja tässä nyt sitten näkyy näitä. Ja valitaan tästä sitten tämä LibreOffice. Ja sitten tämä johtuu sitten, että nyt tässä on kauhean tarkasti tätä määritelty näitä juttuja. Suljen tämän täältä ja sitten valitten täältä vasemmasta reunasta Writer-teksti-asiakirja. Ja taas tulee näitä virheilmoituksia, mutta näistä pääsee vaikka sillä, että painaa täältä ruuksista tai OKsta, niin pääsee noista eroon. Sitten suurennan tämän ikkunan, että on vähän mukavammin näkee kaiken näköistä. Sitten nyt ollaan täällä dokumentin sivulla ja sitten painetaan se Ctrl V, eli liitetään se teksti tänne. Ja nyt se teksti tänne tuli ja nyt ollaan niin kuin viimeisellä sivulla, näkyisikö se tästä jostakin. Täällä näkyy nyt, että täällä näkyy tieto, että ollaan sivulla 12 ja sivuja on kaiken kaikkiaan 12. Ja nyt sitten lähdettiin hakemaan niitä pykäläjuttuja. Ja jos tätä etsi-juttua täällä alareunassa ei näy, se katoo johonkin tai sitä ei ole lainkaan sinne tullut, niin sen saa näkyviin sillä, että painaa Ctrl ja F-kirjainta, niin silloin se tulee tähän näkyviin. Ja sitten täällä oli tämä 48 pykälä, niin otetaan tuosta nyt malliksi tänne, että saadaan siihen kunnolla. Eli siinä on nyt lopussa on välilyönti, sitten on pykälämerkki, taas on välilyönti ja sitten on tämä numero ja tuossa edes on yksi välilyönti.
Otetaanpas, no joo, siihen jäi se välilyönti pois, mutta mä nyt kopioitin tämän Ctrl-C ja sitten laitan tänne etsi ja laitan siihen nyt sen äsken puuttumaan jääneen välilyönnin ja Ctrl-V, eli liitän sen tänne tuon valitun tekstin. Sitten tässä on, jos näitä löytyy muita, niin löytyisikö täältä? No täällä nyt ei näy, että montako näitä tapauksia löytyy, tämmöisiä 48 pykälää, mutta painetaan tuosta etsi edellinen, niin päästiin tänne, missä on hakemisto valmiina, joka nyt ei ole enää mitenkään käyttökelpoinen. Se on se kopioidusta asiakirjasta. Ja sitten kun painetaan uudestaan nuolta ylöspäin, niin nyt ollaan siinä, mistä äsken kopioitiin myös tämä muoto. Ja sitten tehdään tänne se kappalevaihto. Se oli se enteri. Ja sitten tänne otsikon perään vielä, mikä on tämä otsikkotieto, niin sen perään tehdään myös se kappalevaihto. Ja sitten mennään tähän oikealle otsikkoriville ja valitaan täältä otsikko 3 tyyliksi. Sitten otetaan tästä, vaihdetaan tuo 8 tuosta 7 ja painetaan tuosta etsi edellinen, niin se löysi sieltä nyt tämän 47 pykälän ja taas siihen se kappalevaihto eteen ja perään. Ja sitten mennään tälle otsikkoriville ja valitaan täältä tämä otsikko 3. Ja otetaan tuosta vielä tuo 40. No, koska se 46 näkyy täällä, niin painetaan siitä vaan sitten taas sinne se kappalevaihto eteen ja tuonne otsikon perään kappalevaihto enterillä ja sitten taas valitaan täältä otsikko 3 ja sitten kun täällä nyt vielä näkyy tämä 45, niin otetaan se tuosta saman tien ja painetaan enteriä ja enteriä tuonne otsikon peräänkin ja sitten valitaan oikea rivi ja sitten täältä tämä otsikkotyyli. No sitten voitaisiin mennään vähän tuonne alkupäin, jätetään noita muutamia kohtia tuosta väliin, otetaan tuosta vaikkapa tuosta 27 ja mennään sitten näin, niin sieltä löytyy tämmöinen pykäläotsikko ja taas sinne enterillä kappalevaihto. Ja sitten otsikko perään kanssa se kappalevaihto ja sitten valitaan oikea rivi ja valitaan täältä tämä otsikko 3. Sitten tuo 20, otetaan täältä vaikka 24 pykälä nyt seuraavaksi. Ja täältä tämä löytyy. Siinä löytyy rakentamislupaa edellyttävät toimenpiteet ja tehdään siihen taas se kappalevaihto ja sitten tänne otsikon perään sama juttu, kappalevaihto ja valitaan tämä teksti tästä otsikkotekstiin riville mennään ja valitaan tämä otsikko 3. Sitten tiedän, että tää tulee semmoinen isompi otsikko tänne, niin menen tästä vaan ihan näin. Tässä tapauksessa tällä hissillä täällä siirtelin tätä. Ja täällä on tämmöinen isompi otsikko, niin
painetaan sinne taas tuo ensin kappalevaihto ja sitten otsikon perään samalla lailla kappalevaihto. Ja sitten valitaan täältä tyyleistä tämä otsikko 1. Ja mennäänpä sitten tonne alkuun vielä, niin saadaan tuolta, se löydetään vielä jostakin tuo kakkostyylin kappalekin, eli noin, ja sitten laitetaan 1 tohon ja haetaan tuosta. Ja täältä löytyy tämmönen, täällä on toimitukset, joka on semmoinen kakkostason otsikko. Mä nyt teen näin, eli painan täällä Enteriä, eli tein tuohon kappalevaihdon. Sitten teen tähän ykköspykälän kohdalle samalla lailla kappalevaihdon tuohon. Eli tää on nyt oma kappaleensa, tämä toimitukset täällä. Ja lohkominen on sitten otsikkotieto kans ja oma kappaleensa, teetään sen kappalevaihdon. Ja sitten valitaan tuosta nyt ensin vaikka tuo otsikko 2, tämä tyyli, ja sitten valitaan tämä toinen täältä, otsikko 3. Ja sitten täällä oli myös vielä tämmöinen ykköskappaletyyli. Sinne taas kappalevaihto eteen ja perään. Ja sitten mennään oikealle riville ja valitaan täältä otsikko 1. Siinä oli se. Sitten sitten voidaan oikeastaan tämä alku, jätetäänpäs tuohon vaan ja mennään tänne ihan tämän tekstin alkuun, tehdään sinne kaksi tyhjää sivua, eli painan tästä Ctrl Enteriä, tuli 1 tyhjä sivu, sitten painan toisen kerran Ctrl Enteriä, tuli toinen tyhjä sivu, ja sitten voidaan tästä mennä ihan tänne. Jätetään tuonne kaiken varaksi ensimmäinen sivu semmoiseksi etusivuksi, niin mennään tähän toiselle sivulle. Ja täällä nyt näkyykin, että tässä näkyy nyt ykkössivua, joka on tämä, ja tässä näkyy sitten myös tätä kakkossivua, mikä on tämä. Ja nyt tehdään tähän kakkossivulle sitten lisätään sisällysluettelo, hakemistoja tai lähdeluettelo. Ja täältä sitten nyt ei näihin lähdetä sen kummemmin näitä muokkaileen tällä kertaa. Ja OK, niin siinä se sitten on. Siinä on nyt sitten tämä sisällysluettelo. Ja tästä nyt päästään sitten vaikka tonne 27 pykälää, kun menee oikealle riville, painaa Ctrl-nappulan pohjaan, niin sinne tulee tämmöinen kädenkuva, missä sormi osoittaa tätä kohtaa. Ja kun niin tää nyt näkyy Ctrl-napsautus, eli Ctrl-nappula pohjassa napsauttaa tätä tekstiä, niin päästään oikealle sivulle tai oikeaan kohtaan. Ja sitten voidaan mennä tästä takaisin tänne sivun alkuun. Ja no sitten, jos sitten haluaisi muuttaa näitä kappaletyylejä vähän erinäköiseksi, niin
Otetaan tuon olla tuos. Katsotaan tätä ensimmäistä sivua. Täällä on, nyt kun mä valkkaan tämän tästä, niin tänne nyt tämä muuttui tämä otsikko tällaiseksi. Mutta jos tätä tyylit tai tätä sivua täällä oikein reunassa ei näy, niin sen saa näkyviin sitten ja pois näkyvistä, jos se häiritsee, niin täältä näytä. Ja täällä on tämmöinen kuin sivupalkki. Sen saa myös control ja painamalla control-nappula pohjasta F5, mutta otetaan tästä nyt valitteeseen näin. Nyt se katosi näkyvistä ja nyt kun painan uudestaan, että näytä ja sivupalkki, niin se tuli tänne takaisin näkyviin. Ja nyt me voitaisiin vähän sen tää on nyt sillä vähän hankala, kun tää on valmiiksi kirjoitettu näin isolla, mutta voitaisiin nyt kokeilla semmoista, mitäs tällä, valitaan tämä otsikko 2, ja tästä voi painaa, kun painaa täällä oikeassa reunassa sitten tätä otsikko 2, hiiren oikeanpuolisella, niin täällä on tämmöinen muokkaa tyyliä. Ja täällä on sitten kaiken näköistä kivaa vaihtoehtoa. Täältä voi vaihtaa. No, kokeillaan näitä nyt jotakin. Mitäs täällä olisi semmoista kivaa? Katsotaan nyt, vaikuttaisiko tuo jotakin. No se vaikutti, se tuli erinäköiseksi tuo. Taas tuosta peruutaan, että pysytään nyt sitten vähän hiiren oikeanpuolista ja muokkaa tyyliä. Niin Liberation Sans näkyy olevan tuo alkulähtökohta. Valitaan tästä vaikka tämmöinen lucida kalligrafia, ei yhtään hajua minkä näköistä se on, mutta sitten tuli nyt ton näköistä. Ja sitten kun painaa tästä käytä ja OK, niin tämä muuttuu nyt tämän näköiseksi tämä otsikkotieto. Ja tämä tätä nyt ei muualla ollutkaan, mutta mennäänpäs tuohon otsikko 3. Muutetaan sekin samanlaiseksi, eli taas hiiren oikeanpuolista ja muokkaa tyyliä. Ja otetaan tämä lucida kalligrafi siihenkin ja tästä käytä ja OK. Niin täälläkin tämä muuttuu, näkee heti, että se on erinäköinen. Mutta nyt sitten kun tätä katselee tätä meidän tekelettä tässä, niin täällähän näkyy nyt sitten, kun menee näitä muita katsomaan, niin täällä nyt näkyy, että nämä kaikki 3. tason otsikot on muuttunut tälle tekstityylille. Mutta vaihdetaan tämä nyt kumminkin takaisin. No nyt tässä kävi vähän jotenkin. Tämä on vähän hankala, kun tätä ei pysty oikein tässä. Mutta koitetaan saada. Se oli Liberation joku, se alkuperäinen. Koitetaan tuosta mennä yksi ylöspäin. Liberation Sans oli se lähtökohta. Ja tämä on tuosta käytä ja OK. Eli tuo lohkuminen on nyt sen näköinen, mitä se alun perin oli. Sitten tämän saa tietysti vielä, että jos haluaa nyt kaikki vaikka tikkukirjaimilla, niin sekin mielestäni tässä onnistuu hiiren oikeanpuolisella ja muokkaa tyyliä. Ja sitten fonttitehosteet tai hetkinen, katsotaanpas täältä tyyleistä, mitäs fonttitehosteita, katsotaan mitä sieltä tulee. Tekstin muotoilu, katsotaan näin. Täältä löytyy vaikka mitä.
Otetaanpas tästä yliviivaus. Eipäs ollut sielläkään. Katsotaan alleviivaus. Sieltäkään ehkä löydy. Joo, ei. Mutta sitten on tehosteet kirjaan koko. Niin täältä löytyy isot kirjaimet. Eli nyt on se kirjoittanut ihan sellainen niin kuin, tavallaan, että ensimmäinen kirjain on iso kirjain ja muut on pieniä. Niin tästä saat kaikki niin kuin OK. Niin saa kaikista tämmöiset tikkukirjaimet kaikista kohdista. Ja sitten täällä vielä kun katsoo näitä, että jos täällä sattuu olemaan jotakin muuta, niin tämä on sitten niinku kappaletyyli, on tämä mikä on kyseessä. Sitten täällä on merkkityyli. Näistä ja tästä en kyllä kauheasti tiedä mitään. Sitten täällä on myös kehystyyli, ei ole tästäkään mitään käsitystä. Sivutyylit, no eipäs tästäkään oikeastaan oletussivutyyli, ei ole siitäkään. Sitten luettelotyyli ja taulukkotyyli, tämmöisiä kaikkea täältä voi vaihtaa, mutta tämä kappaletyyli on nyt se, mikä tässä on niinku ollut täällä käytössä. Esimerkiksi täällä, niin kuin näkyy, täällä on nyt sama tieto näissä molemmissa. Ja nyt kun mä vaihdan esimerkiksi tästä toimitukset, niin täällä se muuttuu otsikko 2 ja täällä myös otsikko 2. Ja sitten tästä tässäpä nyt näitä oikeastaan tehdään sitten vielä kumminkin vähän. Täällä on jossakin. Täältä löytyy tämmönen, otetaan sitä alkuperäistä dokumenttia. Ja täällä löytyy tämmönen taulukko, joka on tuolla dokumentissa, mikä tehtiin, niin se on sieltä nyt kadonnut, mutta me voidaan se tässä nyt sitten tehdä se taulukko. Ja tästä nyt nähdään, että tämä taulukko on 1, 2, 3, 4 saraketta ja 1, 2, 3, 4, 5 riviä. Ja sitten täytyisi koittaa muistaa vielä, että mistähän se löytyy tuolta, mutta julkaisuluvan, no niin, sitten mennään katsomaan tuosta. Katsotaan tästä. Nyt alettiin puhua. No täällä on nyt sen näköistä juttua, eli täällä on 300, 300 ja 600 euroa, niin katsotaan miltä se on taulukko näyttöön. Täällä on myös samat 300, 300 ja 600 euroa. Sitten nyt tänne julkaisuluvan, kartankäyttöluvan myönteellä on mahdollisuus harkintavaraisesti tarkastaa hintaa, niin tässä nyt sitten tehdään tähän nyt sitten tämä kappalevaihto, eli painetaan enteriä. Siellä on otetaanpa sitten yksi ylimääräinen välilyönti, sitten painetaan toisen kerran enteriä ja painetaan vielä kolmannen kerrankin. Sitten mennään vaikkapas tuohon. No, mennään tuohon kohtaan. Sitten täällä on tämmöinen lisää taulukko. Painetaan sitä. No, mulla on täällä tietysti
Mulla on täällä tietysti yksi työkalu tuossa edessä, jota en saa myöskään siirtymään pois, niin laitetaan tuosta vähän, muutan tätä vähän pienennän tätä työskentelytilaa tässä, niin saadaan pysyä nuo työkalut tuolla paremmin hanskas. Minäs tuosta vielä noin. Ja sitten eli täällä on tämmönen lisätaulukko. Klikkaan sitä ja sitten sehän oli 4 saraketta ja 5 riviä. Eli tässä nyt sitten valitaan näin. Siinä on 4 saraketta ja sitten 2., 3., 4. ja 5. rivi. Eli siinä on nyt tämä taulukko tänne tehty. Nyt sinne pitäisi saada vielä täytettä. Ja siellä on nyt sitten, tiedän tämän, niin valitten tuosta nyt kaiken tämän, mitä tähän liittyy, ja painan Ctrl X. Ctrl, se on tuossa X samassa rivissä nuo C ja V:kin, niin painan Ctrl X, eli nyt leikkasin sen tiedon sieltä ja laitan sen tänne viimeiselle riville ja tähän ensimmäiseen sarakkeeseen, viimeisen rivin ensimmäiseen sarakkeeseen ja painan Ctrl V:tä. Siellä on nyt kaikki sitten koko tämä tekstijuttu. Nyt tästä on hyvä luntata sitten, että tuohon on ensin 125 €. Sitten toinen on samanlainen, mä nyt sen helpommalla pääsen ja tässä kun Ctrl C:llä kopioitte ja laitan tänne Ctrl V:llä. No niin, tulipas taas. Eli tää olikin, otetaan tästä nyt sitten tämä pois, jos näin. Eli tämä olikin vain kaupalliseen jakeluun, eli otetaan tämä näin ja Ctrl X:llä poistetaan se tosta ja laitetaan tähän. Ja nyt tämä oli sitten, olikin 300, tästä on 300 ja 300 ja sitten tähän viimeiseen sarakkeeseen 600 ja välilyöntiä €. Sitten täältä laitetaan tuo 125. Ja 125. Ja 250. Ja sitten täältä löytyy seuraava ryhmä. Tästä otetaan nyt näin päin, niin saadaan. Ja taas leikkaa sen täältä Ctrl X:llä ja tänne sen liitän Ctrl V:llä. Ja tähän sarakkeeseen sitten tulee tämä 70 € ja 70 € ja 140 €. Ja nyt kun tänne nyt jäi turhaa tietysti nämä luvut, niin otetaan ne nyt sitten täältä nämä luntit pois. Kun valitaan tosta ja painetaan delete, niin sitten lähtee. Ja sama juttu näille lopuille täällä.
Ja sitten mennään. Otetaan täältä seuraava porukka. Ja täältä taas Ctrl X leikataan se ja liitetään tänne ensimmäiseen sarakkeeseen. Ja sitten täältä voi mennä näin esimerkiksi ottaa tästä Ctrl X kaikki ja panna tänne Ctrl V ja sitten voi täältä taas ottaa näitä loppuja Ctrl X mukaan ja liittää se tänne Ctrl V ja sitten tästä vielä viimeinen Ctrl X ja voi liittää Ctrl V noin. Itselle tää on kyllä, kun tahtoo muuten mennä söhräämiseksi, niin tämä kopioinnit ja leikkaamiset ja liittämiset on kyllä ihan tosi hyviä juttuja. Ja sitten täältä on nämä otsikkotiedot vielä. Otetaan tästä Ctrl X ja täältä samaten tänne Ctrl V. Eli ensimmäinen sarakkeen nimi on käyttö. Ja leikataan tämä loppu täältä pois. Ctrl X ja liitetään se tuohon seuraavaan sarakkeeseen. Ctrl V. Sitten on painotuote ja vastaava on seuraavan sarakkeen nimi. Ja otetaan tämä loppu täältä pois. No. Ctrl X ja liitetään taas loppu tonne seuraavaan Ctrl V. Ja sitten täältä otetaan vielä tämä viimeinen otsikko täältä perästä ja leikataan se Ctrl X ja liitetään se tänne viimeiseen Ctrl V. No sitten näitä voi nyt täällä ruveta tietysti muotoileen. Katsotaan miten tämä onnistuu. Näin saa. Tästä otetaan nämä sarakkeet. Tähän voisi olla kiva vaikka semmoinen, että nämä laittaisi keskittäisi. Eli ainakin, että nämä luvut tulee sarakkeen keskelle eikä jossakin täällä vasemmassa reunassa. Tietysti ne voisi laittaa vaikka oikeaan reunaan kaikki jutut. En tiedä onko se hyvä, mutta sitten tämä keskellä voisi olla semmoinen paras. Ja täältä sitä voi sitten muutella ja katsoa, että mikä tuntuu hyvältä. Mä nyt laitan tuon keskimmäisen. Tuo ensimmäisen sarakkeen aina olla näin, koska se on vähän hullun näköinen nämä tämmöiset tekstit täällä. Kovin isokin määrä on sillä, että ne on sillä keskitetysti. Sitten sitten täältä varmaan, katsotaanpas, jos nyt nuo on valittu, niin mä painan nyt hiiren oikein puolista. Ja sitten täällä on no, nyt mentiin väärin. Täällä on sitten, täällä on näitä taulukkojuttuja näkyy täällä alhaalla. Niin täällä on tämmöinen kuin tasaa ylälaitaan. Nyt ne on ylälaidas. Täällä on sitten vaihtoehto on tämmöinen, että tasaa alalaitaan. No, se on kans, mutta se voisi tässäkin voisi olla hyvä, että se olisi keskellä solua. Ja painan tosta. Nyt se on sinne keskellä mukavasti. Ja tälle käytölle nyt voisi ainakin tehdä saman jutun. Tietysti se menee samalla noihin kaikkiin muihinkin, niin laitetaan nyt, että ne on kaikki tossa kanssa. Nyt ne on tasattuna ylälaitaan, niin painetaan tosta, niin nyt ne on niin kaikki tasattuna tuohon solun keskelle tuossa pystysuunnassa. Ja täällä nyt on
tuonne voisi tietysti tehdä tuonne taulukon etupuolelle tässä vielä. Painaa enterillä rivivaihdon. Sitten mitäs tässä nyt sitten tästä taulukosta vielä olisi? Otanpas. Niin täällä on nyt sitten automaattisen muotoilun tyylejä. Täällä on sitten oletus taulukkotyyli oli hiukan sinne päin, mitä oli mulla alun perin. Tässä on ei mitään, niin tästä puuttuu nämä. No, kotetaanpas tuosta OK. No, miksi ei tapahtunut mitään? No, se ilmeisesti, kun tämä nyt tässä itse jo muotoilu, niin niitä se ei korvaa omia muotoiluja. Sitten täältä olisi tullut nämä automaattisena valuuttajututkin, mutta mä oon nyt sitten tänne kirjoittanut. Ja sitten sitten täällä on tämmöinen lisää kuvateksti. Tämä on jossakin tapauksissa hyvä. Eli jos on tämmöisiä taulukoita enemmänkin tämmöisessä asiakirjassa ja sitten niiden järjestystä jossakin vaiheessa muuttaa, niin täällä on sitten tämmöinen tässä on nyt taulukko 1 olisi tämä on ensimmäinen taulukko, mikä täällä on. Sitten täältä voi laittaa sille vaikka, että mitä tämä asia koskee, eli laitetaanpa siihen nyt vaikka käyttöluvat. Eli sinne tulee nyt, täällä näkyykin, että siinä tulee taulukko 1, on tämmöinen kuin käyttöluvat. Ja sitten täältä voi laittaa numeron jälkeen, niin täältä voi sitten laittaa vaikka ennen kuvatekstiä. Tätä voi esimerkiksi täällä nyt laitettuna, että täällä on kaksoispiste ja 1 välilyönti. Mutta tähän voi lisätä sitten välilyöntejä vaikka vähän enemmänkin. Tai sitten ottaa niitä pois tai ottaa vallan koko kaksoispisteenkin pois, mutta se on nyt ihan hyvä ainakin, että se on se kaksoispiste siinä ja välilyöntikin vielä. Sitten sinne voi laittaa vaikka jotakin omia merkkejä, sinne voi laittaa vaikka pisteitä. Ja tää on niinku, no juu, tämä muotoilu, mikä tässä, niin se pysyy sitten niinku hyvin muuten. Ja sitten voisi tuosta painaa OK, niin tänne tuli nyt sitten mihinkäs se menee, taulukko, käyttöluvat, se tuli nyt tänne ylös. Katsotaan, saikohan sitä lisää kuvateksti. No tämähän oli oikeastaan taulukkoteksti, katsotaan. No, kelvokkoo meille nyt, että on kuvateksti. Mutta olisiko täällä sijainti? Täältä voi sitten valita, että jos haluaa ne ylä- tai alapuolelle. Laitetaan tuosta alapuolelle. Miksi ei tapahtunut mitään? No tuli se sinne, että minkä takia se jäi tuonne yläpuolellekin. Katsotaan. Nyt meni vähän mysteeriksi. Peruutetaanpas nämä pari kertaa tänne ja otetaan se vielä se yläpuoleltakin vielä pois. Ja tehdään tämä uudestaan nyt sitten sillain, että niin osataan.
lisää kuvateksti ja tänne tulee sitten, laitetaan se käyttöluvat ja sijainti, valitaan nyt heti alkuun tästä sitten se alla ja täältä sitten näköjään voi näitä valita, että onko kuvaa tai mitä näihin haluaa. Ja tää on nyt sitten tää taulukko ja OK, niin nyt se tuli sitten sinne, mihinkä alun perin niin halusinkin sen. Täällä näkyy taulukko ja käyttöluvat ja taulukko 1. Ja jos tosiaan täällä olisi useampia taulukoita ja niiden järjestystä muuttaisi, niin tämä muuttuu automaattisesti sillä, että aina tämä otsikko tietysti tai tämä tieto, mitä se taulukko sisältää, niin se nyt ei muutu miksikään, vaikka sitä siirtäisi mihinkään. Mutta jos taulukon paikkaa siirtää, niin se järjestys tietysti muuttuu. Ja tämä on se järjestys sitten. Ja no sitten voisi vielä tänne katsoa tätä. Täällä nyt näkyy, että täällä on tämmöinen kuin ylätunniste ja oletussivutyyli. Niin, niin tänne voitaisiin sitten laittaa, katsotaan tuosta kun painaa näin. Niin sinne tulee tämmöinen, niin täällä lukee nyt, että lisää sivunumero. Ja tänne nyt ilmestyi 1. Se nyt tuli tänne. Ja sitten voisi tietysti tuohon laittaa vielä perään. Laitetaan vaikka tämmöinen kauttaviiva. Tai laitetaan se sulkumerkki tuosta. Ja sitten laitetaan tuosta lisää sivumäärä, eli 16 sivua. Ja ollaan nyt ensimmäisellä sivulla, joka on kansisivu, mutta näitä voi sitten osioimalla kyllä tehdä se sillä lailla, että esimerkiksi tälle ensimmäiselle sivulle ei tulisi lainkaan numerointi eikä mitään muutakaan, mutta se nyt jätetään se nyt tällä kertaa käymättä läpi. Ja sitten tästä tasauksestakaan en ihan tarkkaan tiedä, mutta tätä nyt saa sitten siirrettyä esimerkiksi tällä tabulaattorilla tai sitten lyömällä tänne rivinvaihtoja. Mä nyt käytän tätä tabulaattoria ja taas toisen kerran vielä. Niin nyt se on täällä oikea reunas. Ja alatunniste tänne voisi sitten lisätä vaikka jonkun Porin tekstin, niin kuin semmoisen kuvan, mikä monessa paikassa on Pori-sivuilla. Jätetään sekin nyt sitten toiseen kertaan. Ja sitten mitäs tässä nyt, niin tosiaan nyt kun mä tätä katselen täältä, niin nämä on kaikki nyt täällä oletussivutyylillä tehty nämä, niin mä en nyt näitä sivutyylejä tää erikseen rupea. Ja täällä nyt näkyy tää sivunumerointi, mutta tietysti alatunnisteeseen nyt vielä voisi täältä voisi alatunnisteeseen nyt vielä laittaa tämä, mikä on niinku Porin kaupunkikirjaamo. Se tulee tänne, kuuluu alatunnisteeseen. Painan tästä Ctrl-C, tänne valitsen tosta ja laitan sen tänne. Tosta. Ja sitten liitän tänne. Ja nyt kun katsellaan tätä dokumenttia, niin jokaisen sivun alareunassa on nyt tämä sama tieto. Sitä voisi tästä sitten vielä vähän muokkailla. Se on sama missä paikassa sitä muokkailee, mutta mennään vaikka tälle sivulle. Ja sitten Porin kaupunki,
kirjaamo, siihen tulee varmaankin tuohon kohtaan kappalevaihto. Ja sitten taas vähän mallia, miten se meni siellä. Tästä alatunnistetta nyt tässä. Porin kaupunki kirjaamo ja sitten tuli Yrjön katu menee tuonne eteenpäin. Eli otetaan tuosta vaikka pari 1 kerta ja 2 kertaa tabulaattoria. Ja sitten katsotaan sieltä vähän mallia. Sitten www.pori.fi on tuolla. Otetaan siitä vielä tabulaattorilla noin. Ja vielä toisen kerran. No se sopi hyvin. Sitten puhelin menee tuohon keskelle, eli nyt ollaan tässä kohdassa, niin painetaan tässä tabulaattori kanssa. No niin, nyt se olisi samalla, noin tavallaan. Ja sitten vielä tulee tämä etunimi ja sukunimi. Tämä nyt kannattaa tuossa painaa kappalevaihto tuohon ja otetaan tämä puhelin tuosta uudestaan. Ja sitten tämä etunimi ja sukunimikin oli vielä tuolla, otetaan tuosta, sinne tuli. Tästä nyt näkee, otetaan tuosta käyttöön nämä muotoilumerkit, jotka on niin, joita ei yleensä näytetä. Otetaanpa sen näkyviä tuosta, niin saadaan vähän selville, mitä täällä on tehty. Täällä on esimerkiksi tabulaattorimerkki, on tuommoinen nuoli, joka näyttää tuonne oikealle päin. Niin ja tässä on näkyy, että on tämä kappalevaihto. Otetaan täältä tuo 1 kappalevaihto nyt pois. Ja nyt ollaan tuossa etunimi ja sukunimi, niin taas tuo Y-tunnus oli sitten jo ihan eri. Sehän tuli se kappalevaihto. Ja katsotaan miltä nyt näyttää. Y-tunnus on nyt oikeassa paikassa. Tää on vähän vielä. Tämä rivi on hiukan, valitaan tänne. Ja. Täällä on nyt ihan yksi turha tämmönen tabulaattori, otetaan se pois. Ja laitetaan tänne nyt vaikka se kappalevaihto, niin päästään. Ja sitten tämä etunimi ja sukunimi on nyt täällä kans vähän hullusti vielä. Taas vähän tuonne oikealle päin. Tuli 1 tabulaattori ja toinen. Ja sitten voisi tästä tehdä semmoisen jutun vielä. Tää nyt näyttää, laitetaan tämä kaikki teksti vähän pienemmäksi. Taas tuosta vaikka 9 pistettä. No nyt tää näyttää hiukan paremmalta. Mutta tässä vieläkin, taas tuota voi nyt siirtää vähän oikealle tabulaattorilla taas ja tehdään tuo toinenkin noin. Niin nyt se alkaisi olemaan suht koht. Ja sitten, no en nyt enempää tässä käy näitä, eli tämä olisi nyt tämä, tehdään sitten, käydään tässä jotakin muutakin vielä läpi nyt tiistaina 24. päiväni. Ja sitten mä tämän laitan tästä tiedosto ja no itse asiassa se käy tästä taulukosta, kun täältä levykkeen kuvasta, niin voisin painaa tuosta, niin nyt kun sillä ei ole mitään nimeä vielä, se ehdottaa sillä tämmöistä nimetön ja
laitan tästä sitten laitanpa sen tuonne muistitikulle. Eli se on nyt tämmöistä 24.3. aineistopaikkaa menee ja laitetaan tälle nyt vaikka keskeneräinen ja tallenna. Nyt se on siellä tallessa ja jatketaan sitten 24.3. Sitten itse asiassa tähän yksi asia tässä vielä jäi mikä pitäisi vähän, mikä on ihan hyödyllinen, että kun tämmöistä sisällysluettelua on tehnyt, niin täällä nyt esimerkiksi mennäänpäs tänne nyt maksun suorittaminen, eli valitaan täältä se control-nappula pohjassa, valitaan tämä 45 pykälä, niin mennäänpäs tästä sitten vähän, eli laitetaan tästä nyt sitten vaikka se 44 pykälä ja noin. Ja tehdään tähän nyt taas se kappalevaihto ja tänne otsikon perään sama juttu, kappalevaihto ja sitten valitaan tämä otsikko 3 ja sitten mennään tuosta vielä 43 pykälä sinne kans kappalevaihto ja maksun perusteet, siihen kappalevaihto ja sitten valitaan vielä otsikko 3. Eli nyt lisäsin tänne nämä 2 otsikkoa, 43 ja 44 pykälät ja mennäänpä sitten tänne alkuun katsomaan sitä meidän sisällysluetteloa. Siellä ei semmoista 43 eikä 44 näy. Ja nyt kun painetaan täällä hiiren oikeanpuolista täällä ja sitten päivitä sisällysluettelo, niin tänne nyt ilmestyy nämä pykälät, tämä 43 ja 44. Eli tätä pystyy sitten muokkailemaan, että jos sinne tulee joku otsikko lisää, niin se voi sinne sitten päivittää sisällysluetteloa, niin saa sen sitten ajan tasalle. Sitten itse asiassa tähän yksi asia tässä vielä jäi mikä pitäisi vähän, mikä on ihan hyödyllinen, että kun tämmöistä sisällysluettelua on tehnyt, niin täällä nyt esimerkiksi mennäänpäs tänne nyt maksun suorittaminen, eli valitaan täältä se control-nappula pohjassa, valitaan tämä 45 pykälä, niin mennäänpäs tästä sitten vähän, eli laitetaan tästä nyt sitten vaikka se 44 pykälä ja noin. Ja tehdään tähän nyt taas se kappalevaihto ja tänne otsikon perään sama juttu, kappalevaihto ja sitten valitaan tämä otsikko 3 ja sitten mennään tuosta vielä 43 pykälä sinne kans kappalevaihto ja maksun perusteet, siihen kappalevaihto ja sitten valitaan vielä otsikko 3. Eli nyt lisäsin tänne nämä 2 otsikkoa, 43 ja 44 pykälät ja mennäänpä sitten tänne alkuun katsomaan sitä meidän sisällysluetteloa. Siellä ei semmoista 43 eikä 44 näy.
Ja nyt kun painetaan täällä hiiren oikeanpuolista täällä ja sitten päivitä sisällysluettelo, niin tänne nyt ilmestyy nämä pykälät, tämä 43 ja 44. Eli näin tätä pystyy sitten muokkailemaan, että jos sinne tulee joku otsikko lisää, niin se voi sinne sitten päivittää sisällysluetteloa, niin saa sen sitten ajan tasalle.